Tuu munkaan pitää vika opiskeluilta ennen joululomaa. Mulla on siis keväällä tulossa Bilsan YO-kokeet, niin mä ajattelin nyt kertoa niihin. Tänään mulla olisi vuorossa tällainen luku kuin kasvit, eläimet ja sienet. Ja sit tietty, koska joulu on ihan just, niin mulla on myös vähän glögiä ja joulusnäksejä. Mut okei, aloitetaan. Mä kertaan aika puoli tuntia ja sit mä pidän pikkutauon. Okei, eli ekat 30 minuuttia done. Mä katsoin eka tosta pari opetusvideoa ja sit mä aloin lukea tota ekaa kappaletta. Pakko myöntää, että nämä kasvit ei ehkä ihan ole mun juttu, mut ei se mitään. Mun tavoitteena on tehtäisin tänään käymään koko luvun ajatuksen läpi ja tekee kans pari tehtävää. Mä oon oikeesti ihan super innoissani, että alkaa joululoma. Tuntuu, että tää syksy on jotenkin tosi kiireinen, kun eka oli YO-kokeet ja nyt taas pikkuhiljaa on pitänyt alkaa miettiä ensi kevään kokeita ja kertaa niihin. Mut nyt lomalla mä oon päättänyt oikeesti unohdan ton kaiken hetkeksi ja en tee yhtään mitään koulujuttuja. Mä pääsin muuten äsken ton luvun loppuun, niin mä siirryn nyt noihin tehtäviin. Mä ehdin tekemään tossa 3 tehtävää. Pakko sanoa, että nuo kasvien rakenteet ei lähtenyt vielä niin hyvin kuin olisin toivonut, mutta onneksi mä ehdin jatkaa niissä sit joululoman jälkeen. Ihanaa joululomaa ja kerro kommenteissa, mitä lomasuunnitelmia sulla on.